Ja mennään 2 vasen K, 71. Vasen eri yli, 4 oikea K. Kahdeksan. Nyppy 8, oikea helppo yli. 5, oikea täys yli. 120. Vasen helppo 3, oikea eri miinus yli. Oikea eri miinus yli. 7, vasen helppo dos. 2, oikea eri. Ja vasen helppo yli viettää. Vasen helppo yli viettää, 5 oikea helppo yli, 8 vasen helppo rytky. Vasen helppo rytky, tämä 120. Vasen K, 4. Nyppy 6 vasen täys yli. 100. Oikea K yli. 3 vasen täys. 5 oikea helppo. 7 oikea eri. 4 vasen K dos. 5 1. Vasen oikea helppo yli. 7 oikea eri. 5 vasen eri. 5 vasen helppo yli. 100 oikea K miinus. Yli pitkä älä. Vasen helppo ja oikea K ylös älä. 5 nyppy vasen helppo. 7 nyppy oikea laita, 5 vasen helppo pitkä. Ja oikea helppo yli pitkä. 100. Pikku nyppy oikea helppo, huom, 7 oikea K älä. 7 oikea K älä, huom. 120 oikea eri. Tämä oikea eri, 5. Pikku nyppy 3 vasen K sumppuun. 5 vasen eri yli. 4 oikea helppo pitkä. 100 vasen K2 oikea K älä kivi. Vasen K2 oikea K älä kivi. Ja vasen nopea pitkä älä. 5 nyppy 4. Nyppy 2 oikea K. Nyppy 2 oikea K. 4. Vasen helppo yli. 5. Vasen helppo ja oikea helppo pitkä, 5. Oikea eri. 5. Vasen K pitkä. Rauhoita. Vasen K pitkä, 3. Oikea helppo. 5. Vasen K pyöree. Vasen K pyöree. 7 oikea täys. 8 oikea helppo, 200. Vasen helppo nyppy oikea eri. Vasen helppo nyppy oikea eri tässä tarkkana. 151. Vasen K plus. 5. Vasen K yli pitkä aukee. 5 oikea K dos älä. 180. Oikea täys. 8. Oikea K älä. Oikea K älä tästä. Vasen helppo. 7. Oikea helppo pitkä. Ja vasen K pirun pitkä. Ja vasen K pirun pitkä. 120. Vasen täys, huom, 5 oikea K yli. Vasen täys tämä, huom, 5 oikea K yli. 7. Vasen helppo, 5, nyppy 7. Vasen helppo 3 oikea eri. Tämä 3 oikea eri. 4 oikea eri. 5 vasen eri, rauhoita.
5 oikee täys. 7. Tarkka pidä oikee eri yli. Tämä tarkka pidä oikee eri yli. 100. Oikee eri. 5. Vasen eri pitkä. Vasen eri pitkä tämä. 200. Vasen eri älä ja oikee helppo. Vasen eri älä tämä ja oikee helppo. 8. Vasen täys. 8. Oikee eri. 5. Oikee helppo huom. 4. Vasen K pitkä pidä. 2. Oikee nopea lyhyt kallio nyt tarkkana. 2. Oikee nopea lyhyt kallio. 100. Vasen oikee helppo. 4 nyppy 8. Vasen eri tämä. 4 oikee helppo yli ja vasen eri yli. 5 oikee eri lopussa yli. 100. Nyppy oikee helppo lyhyt. 7 oikee eri yli. 2 vasen eri yli. 100. Nyppy 4 vasen eri huom 2 oikee K lyhyt. Vasen eri huom 2 oikee K lyhyt 120. Vasen K pyöree 150 ja sitten on oikee hidas. 2 vasen hidas pitkä. Tämä muista. Oikee hidas. 2 vasen hidas pitkä lopussa yli. Oikee eri. 4 vasen eri dos. Nyppy oikee eri. 8 nyppy 100. Oikee eri. Tästä oikee eri. 6 nyppy 5 vasen helppo terävä. Vasen helppo terävä ja oikee helppo. Tämä tarkkana nyt. Näin. 150 vasen eri. Tästä vasen eri. Asfalttia. 100 oikee eri. 120 oikee täys. 8 vasen täys yli. 200. Vasen täys 131. Vasen täys 150. Vasen eri älä. Tämä vasen eri älä. Tarkasti. Hyvä. 100. Oikein nopea risteys pienelle. 3. Vasen helppo ja oikee eri. 3 oikee eri. Nyt nätisti. 4 vasen eri. 7 vasen K. 3. Nyppy 7 oikee helppo. 7 vasen helppo yli. Jarru 5 oikee K älä. Jarru 5 oikee K älä ja vasen eri pitkä. 170. Vasen K pitkä, 3 oikee K. Vasen K pitkä, 3 oikee K tästä. 5. Oikee helppo yli. 3 oikee helppo. 150. Oikee eri. 3, nyppy 3, vasen eri. 2. Oikee K. 5. Oikee eri. 8. Vasen helppo yli. 7. Oikee helppo yli ja vasen eri. Vasen eri tästä. 3. Oikee helppo. 8 vasen eri. 5. Vasen eri sumppuun ja oikee helppo lyhyt. 7. Vasen helppo nyppy 100. Oikee eri pitkä jatkuu oikee K.
ja vasen helppo. Jatkuu koona ja vasen helppo. 180, vasen helppo pitkä. 7, oikea helppo. 150. Oikea helppo yli. 180. Vasen helppo lyhyt sumppuun. Vasen helppo lyhyt sumppuun 100. Vasen helppo lyhyt terävä yli. 180. Vasen täys. 104. 1. Oikea helppo yli. 5 maali oikea helppo. 5 vasen eri yli 8. Nätisti tämä. 5 vasen eri yli 8 tästä. 8. Vittu ja melkein kiinni. Lähet se kuuma tulee ainakin, jos ei muuta. Kovaa vetoa, kovaa vetoa.